No, Jyrki Pykäri tässä Valon kanavalta, moikka. Nyt on 17.9.2021. Mä just tuossa eilin puhua puoli tuntia videolle, uutta videota, ennen kuin mä tajusin, että äänitys ei ole päällä. Ei, nyt tää on päällä, joo. Pikkusen harmittaa. Mä en tiedä, jaksanko mä puhua samoista asioista kahta kertaa. Katsotaan, mitä nyt sitten tulee. Tuntuu, että tunnelma tiivistyy, koska oikeastaan koko viikon mä oon öisin herännyt siihen, että siis aika moisia energioita, ja mä kokisin, että ne on jotain kosmisia energioita. Ne ei ole ylösnousemusoireita, vaan ne on jotain muuta. Ja tämä ehkä liittyy siihen, että mä vuosia sitten esitin tämmöisen toiveen, että mä haluaisin tuoda tietoa tähtiystäviltä ihmiskunnalle. Ja mä luulen, että se otettiin kuuleviin korviin ja sille asialle tehdään jotain, mutta mä en tiennyt, että se on näin pitkä tie. Nyt tällä viikolla on muutaman kerran, mä oon huomannut semmoinen, että oikeas korvas rupeaa kuulumaan semmoinen tik, tik, tik. Ja mulla on, että mitä ihmettä. Siellä ei kuitenkaan mitään tuntemuksia, et tuskin siellä mikään hämähäkki tai punkki ryömii. Ehkä siellä on joku tämmöinen kosminen roudari. Puhuu mikrofoniin, YKK, YKK. Testaa, että onko viestiyhteydet kunnossa. Vitsi vitsinä. Mutta, joo. Mikä se olisi päivän aihe? Tuossa pari kolme videota sitten. Se oli tämä video, joka poistettiin YouTubesta. Löytyy edelleen Tokentubesta. Sen aihe oli muistaakseni, että massaherääminen tapahtuu dramaattisten tapahtumien kautta. Ja siihen oli sitten vanha ystäväni Arto-Ukko Hämäläinen kommentoinut, että tämä sun kanava on vähän niin kuin kauniita rohkeat, että vaikka jäisi vuosi välistä katsomatta, niin ei ole menettänyt mitään. En tiedä, yrittikö Arto tässä päästä niin kuin ihon alle vai mitä, mutta mulla se aiheutti tämmöisen huvitusreaktion. Tietenkin ehkä se oli tarkoitettu ilkeilyksi, tai siis olikin. Mutta on siinä mielessä perää, että mä olisin odottanut, että tämmöistä näkyvää toimintaa olisi tullut jo paljon paljon aikaisemmin tänä keväänä. Siis jo puoli vuotta sitten olisi pitänyt mun mielestä olla näkyvää toimintaa. Siis näkyvää toimintaa tarkoitan toimintaa, joka näkyy Ylen kanavilla, Maikkarin kanavilla, Iltalehdissä, Hesarissa, semmoisissa kanavissa, mitä suurin osa ihmistä seuraa. Mutta se toiminta on ollut semmoista, siis paljon on tapahtunut, todella paljon on tapahtunut asioita, mutta ne tapahtuu kulisseissa. Mutta kun suurimmalla osalla ihmisiä semmoiset tapahtumat, joista ei kerrota iltauutisissa, niin niitä ei ole olemassakaan. Ne on silloin höpöhöpöä tai salaliittoteoriaa tai jotain muuta. Koska hän on tottunut luottamaan tämmöisiin, ihan samalla tavalla kuin on tottunut luottamaan viranomaisiin. Vähän niin kuin siihen, että lääkärit ajattelee aina potilaan parasta. Kyllä valitettavasti suurin osa lääkäreistä ajattelee itsensä ja perheensä parasta ja laulaa sen lauluja, kenen leipää he syövät.
lääkeyhtiöillä on aika iso valta tässä meidän terveydenhuollossa. Ja aika monia on painostettu olemaan puhumatta asioista sillä uhalla, että he menettää työpaikkansa, ehkä jopa lääkärin lupansa. Niin kyllä se laittaa miettimään. En voi kieltää, etteikö se laittaisi miettimään. Varmaan itseäkin samassa tilanteessa. Mutta mä kyllä tiedän, että mä pysyisin siinä omassa totuudessani kaikesta huolimatta. Ja siitähän tässä omassa totuudessa pysymisessä on kyse. Ei ole kyse siitä, että sä haet konfliktia, vaan siitä, että jos sun mielipidettä kysytään, niin sä kerrot sen kakistelematta. Ja sä tuot sitä omaa totuuttasi esiin. Et välttämättä hieromalla toisten naamaa sitä, etkä työntämällä ja tuputtamalla, vaan sillä tavalla, että silloin kun tilaisuus on, niin kiihkottomasti kerrot sen oman mielipiteesi ja mieluummin vielä perustellusti. Ja jos se ei löydä hedelmällistä maaperää, niin annat sen asian olla. Jos kiinnostus herää, niin voit jatkaa. Siitä tässä on kyse. Mä katsoin eilen illalla Elena Dananin ja Megan Foxin yhteislähetyksen YouTubella. Kummallakin on oma kanava ja tää löytyy kummankin kanavalta. Siinä Elena Danan sanoi hyvin sen, että kun meidän pitäisi keskittyä nostaa omaa värähtelyämme ihan jo sen takia, että kun sä saat nostettua sitä omaa värähtelyäsi, niin tämä mielenhallinta ohjelmat ei enää tehoa sinuun. Ne edustavat alempaa värähtelyä. Eli sinusta tulee immuuni kaikille mielenhallintaohjelmille. Ja sitä mielenhallintaa, sitähän tuodaan joka paikasta. Myös täältä vaihtoehtomediasta. Sosiaalisessa mediassa on mielenhallintaa ihan yhtä lailla kuin telkkarissa ja lehdistössäkin. Se on pienen eliitin harjoittamaa, hyvin laajamittaista mielenhallintaa. Sitä on tapahtunut vuosisatoja, vuosituhansia. Olikohan se viime keväänä, kun mä jollain videolla kerroin sen, mitä mulla oli tuotu, että tämä kontrollijärjestelmä on kytketty irti. Niin täältä, mä en muista, onko se tämä Megan Rose vai Elena Danan, sieltä tuli vahvistus, että näin on todella tapahtunut. Se oli kuusta käsin harjoitettu tämmöinen mielenhallinta. Siis sekin on vain värähtelyä. Värähti tietyillä taajuuksilla. Meidät saadaan pysymään ruodussa ja olemaan kyseenalaistamatta. Se on kytketty irti. Ja itse asiassa sekä Kuu että Mars on nyt vapautettu näistä regressiivisistä, aggressiivisista, negatiivisista tähtiroduista, jotka ei kuulu Galaktiseen federaatioon. Tämä Galaktinen federaatio on olemassa, vaikka nyt on paljon semmoista hajota ja hallitse, juttua, että isketään kiilaa. On kanavia, jotka sanoo, että tämä Galaktinen federaatio on itse Belzebubi. Se on se paha kaiken taustalla. Tai sitten osa sanoo, että sitä ei ole olemassakaan. Nämä on kaikki psykologisia operaatioita, joilla pyritään horjuttamaan. Horjuttamaan valon joukkoja. Niin, että ihmiset ei kuuntelisi positiivisia merkkejä, positiivisia uutisia, vaan pysyisivät siinä pelossa ja epätoivossa ja turhautumisen energioissa ja vihassa ja raivossa. Vihasta ja raivostakin on hyötyä silloin, kun sen osaa kanavoida mielekkääksi fyysiseksi tekemiseksi.
Tästä joku mua kanssa kritisoi, että mikä mä olen käskyttämään ihmisiä olemaan herättelemättä muita. En mä käskytä ketään. Mä oon vaan sanonut, että nyt suurimman osan kannattaisi keskittyä nostamaan omia värähtelyjä, muuten tämä homma ei korjaudu mihinkään. Mutta jos tuntuu, että se ihmisten herättely on just sun homma ja sä saat sitä voimaa ja se ei vie sun omia voimia, vaan se nimenomaan voimannuttaa sua, sitten se on sun tehtävä. Jatka ihmeessä sitä. Mutta esimerkiksi tämän injektiosuhteen mä sanoisin, että se on hukkaan heitettyä energiaa enää tässä vaiheessa. Ne on heränneet, joiden on ollut tarkoitus siihen herätä. Mutta kyllähän totuutta pitää tuoda kaiken aikaa esille. Ja sitä tässä menee vuosikymmeniä, kun sitä totuutta kaivetaan esiin ja tuodaan laajalla rintamalla ihmiskunnalle. Koska meidän koko historia on täynnä valhetta. Meillä on ihan kaiken, että tavallisille kansalaisille on valehdeltu. Meitä on manipuloitu. Ihan kaiken. Ja sille tulee nyt piste. Niille, jotka janoaa sitä näkyvää toimintaa, sitä on tulossa tänä syksynä. Mä oon siitä ihan sata varma. Se ei voi enää pysyä piilossa. Ja nyt käsittääkseni näistä maanallisista tunneliverkostoista, niin niistä on ilmeisesti enää 10-20% jäljellä. Ja kun siellä on paljon ihmisiä, varsinkin lapsia, orina, vankeina, ihmiskokeiden, hybridikokeiden uhreina, heitä käytetään laittomaan elinkauppaan, vaikka mihin. Heidät täytyy pelastaa. Ei voi olla niin, että nämä vaan tuhotaan nämä maanalaiset tukikohdat, vaan sieltä täytyy siviilit pelastaa ja heidät täytyy hoitaa kuntoon. Sen takia tämä vie aikaa. Mutta Ytältä aletaan kuulemalla loppusuoralla. Eli kaikki nämä negatiiviset systeemit tapahtuu maanalaisissa tukikohdissa, eli niin sanotusta dumbeissa, deep underground military base, eli tämmöinen syvällä maan sisällä oleva tämmöinen sotilaallinen tukikohta. Ne ei välttämättä ole armeijoiden hallussa, mutta siellä on. Nämä negatiiviset tähtirodut ovat tehneet yhteistyötä nimenomaan suurten maiden armeijoiden kanssa ja tiedusteluorganisaatioiden kanssa. Eli monet armeijat, hallitukset, tiedusteluorganisaatiot, ne on valitettavasti korruptoituneita. He tekevät tai ovat tehneet yhteistyötä näiden negatiivisten tähtirotujen kanssa. Ja se on ollut meille ihmiskunnalle hyvin vahingollista. Sille ollaan tekemässä piste. Ja nyt kun mä oon sanonut, että kun on tämä puuttumattomuuden laki, eli tämmöistä kehittyneen sivilisaatioiden asioihin ei ole lupa puuttua. Kehittynyt sivilisaatio, siis ilmeisesti niitä on 4 erilaista. Galaktisen federaation luokituksessa on 4 erilaista. Ensimmäinen on semmoinen planetaarinen kokonaisuus, että siellä on kyllä niin kuin, on älyllisiä olentoja, mutta ne ei ole vielä niin kuin järjestäytynyt, organisoitunut millään lailla, eikä niin kuin sivilisaatio, ei ole sivilisaatiota, eikä toisaalta ole mitään tämmöistä henkistä aspektia. Se on niin kuin ensimmäinen luokitus. Toinen luokitus on sitten tämmöinen, että on sivilisaatio, joka on jollain lailla organisoitunut.
Ja siellä on jollain lailla on myös tämmöiset henkiset konseptit olemassa. Olkoon niin vaikka uskontoja. Mutta kuitenkin. Ja me ollaan, tämä maapallo on nimenomaan tämmöinen kakkosluokan sivilisaatio. Kolmosluokka on sitten semmoinen, jotka kykenee tähtien väliseen matkustamiseen ja ottaa aktiivisesti yhteyttä toisiin sivilisaatioihin, jotka myös kykenevät tähtien väliseen liikkumiseen. Ja neljäs ryhmä on sitten ilmeisesti kuudennesta tiheydestä ylöspäin. He eivät enää tarvitse mitään aluksia liikkumiseen tässä galaksissa tai missään muuallakaan. Mutta me ollaan se kakkosryhmän planetaarinen kokonaisuus. Eli sivilisaatio, joka on jollain lailla organisoitunut ja jolla on jonkunnäköiset henkiset konseptit olemassa, joka on yrittää jo tähtien välistä liikkumista. Mutta tämmöiseen kakkosryhmän sivilisaation juttuihin ei saa puuttua. Eli meille ei saa syöttää teknologiaa, jota meillä ei vielä ole. Mutta tässä tapauksessa, kun nämä regressiiviset tähtirodut on nimenomaan soluttautuneet tänne jo, aiheuttavat massiivista haittaa, niin tämä puuttumattomuuden periaate ei enää koskekaan meitä. Eli tällä galaktisella federaatiolla on suorastaan velvollisuus tulla väliin ja puuttua näiden asioiden kulkuun, koska täällä on ryhmittymiä, jotka eivät ole kunnioittaneet tätä puuttumattomuuden lakia. Ja nämä ryhmät ei kuulu tähän galaktiseen federaatioon. Galaktiseen federaatio kuuluu siis tämän meidän Linnunrannan galaksista sellaisia sivilisaatioita, jotka kykenee tähtien väliseen matkustamiseen, kykenee ottamaan yhteyttä toisiin sivilisaatioihin. Mutta nämä regressiiviset tietyt ryhmittymät eivät halua edes kuulua tähän galaktiseen federaatioon, koska silloin he joutuisivat tekemään sopimuksia, joita he eivät halua kunnioittaa, eikä heillä ole aikomustakaan kunnioittaa. He haluavat sooloilla tehdä itsekkäitä juttuja ja pitää löyhiä liittoumia toisten aggressiivisten sivilisaatioiden kanssa. Näitä on muun muassa nämä. Orionin tähdistöstä on paljon reptiilejä, siis liskorotuja ja harmaita, hyvin aggressiivisia joo. Ja sitten on lohikärmeen tähdistöstä nämä drakot. Siellä on muutamaa rotua, jotka on vähän niin kuin kaikkien yläpuolella. Kaikki on vähän niin kuin alisteisia heille. Myös tämä Orionin porukka. Tai ainakin se Orionin porukka pelkää näitä. Mutta siellä on jokaisella vähän omia agendoja. Ja lähinnä sopimukset on sitä, että ei tulla toisten. Se on vähän niin kuin mafialla, että ei tulla toisten territorioille. Heillä on semmoisia löyhiä sopimuksia. Mutta nämä ei kuulu galaktiseen federaation. Galaktinen federaatio tietysti haluaisi nämä osaksi galaktista federaatiota, jolloin heidän toimiaan voitaisiin kontrolloida ja monitoroida. Joo. Sitten on myös Andromedan neuvosto, Andromedan Council, jossa tietysti andromedalaiset on niin kuin alulle panijoita asioissa. He nimenomaan näki tulevaisuudessa, että jostain tässä galaksissa nousee tämmöinen tyrannia, he jäljittivät, että se on nimenomaan maapallolla, mistä se lähtee liikkeelle. Ja sen takia he ovat tulleet tänne nyt tähän aikaan laittamaan asiat jiiriin niin sanotusti.
andromedalaiset kuuluu myös Galaktiseen federaatioon, mutta se Andromedan neuvosto on vähän tämmöinen pienempi toimija. Sitten on vielä tämmöinen Council of Five, viiden neuvosto, joka itse asiassa on aitettu alkuun Orionin järjestelmässä. Eli on, siellä on myös positiivisia harmaita rotuja. Ei kaikki ole negatiivisia. Eikä Orionissa kaikki ole negatiivisia. Valtaosa valitettavasti on. Sen takia, mitä sanotaan Orionin porukaksi, tämmöinen yhteisnimittäjä näille negatiivisille. Mutta joka tapauksessa Elena Dunanin ja Megan Rosen mukaan nyt on ollut tämmöinen Jupiterissa tämmöinen iso kokous, Galaktisen federaation kokous, johon on kutsuttu myös maapallolta sellaisia ihmisiä, jotka ovat valon asialla, jotka ovat hoidelleet näitä asioita kulisseissa. Eli kaikissa organisaatioissa, missä on pimeiden puolella asioivia, on myös valon puolella asioivia. Ja siellä on kuulemma ollut myös maapallolta yritysjohtajia, isojen suuryritysten johtajia, jotka ei välttämättä ole, eikä varsinkaan ole olleet mitenkään valon asialla, mutta heitä tarvitaan, heidän resurssejaan tarvitaan jatkossa. Heidät valjastetaan nyt valon asialle ja heitä monitoroidaan hyvin tarkasti. Ja jos he rupeavat sooloilemaan, niin heiltä takavarikoidaan kaikki. Kaikki. Siellä ilmeisesti on ollut Jeff Bezos, Elon Musk, Richard Branson, joita yleisesti ei pidetä minä hyviksinä. Ehkä näin on asia ollutkin. Mutta ilmeisesti heidän panostaan tarvitaan, koska heillä on resursseja. Heillä on omat organisaatiot, mitkä pystyy valmistamaan vaikka näitä medbedejä, lääkintäsänkyjä, jotka kuulemma tulee 10 vuoden sisällä koko ihmiskunnan käyttöön asteittain, mutta alkuun niitä käytetään näistä tunneleista pelastettujen ihmisten hoitamiseen. Ja myös näissä operaatioissa, pelastusoperaatioissa loukkaantuneiden, traumatisoituneiden sotilaiden ja siviilien hoitamiseen. Eli he on etusijalla. Se tulee jossain vaiheessa siviilikäyttöön, mutta nyt se on vaan militaarikäytössä, se teknologia. Mutta näitä isoja yrityksiä tarvitaan. Eli kukaan ei valmista meille tätä teknologiaa valmiiksi, vaan me itse joudutaan valmistamaan nämä kaikki. Se on se kupletin juoni. Tosissaan näissä tunneliputsauksissa ollaan hyvin loppusuoralla. Ja sen jälkeen ilmeisesti alkaa sitten näkyvämpi toiminta tässä maan pinnallakin. Näin mä käsitin tämän homman. Tämä on mielenkiintoinen, tämä Megan Rose ja Elena Dunan. Dunanilta muuten ilmestyi just uusi kirja. On kuulemma Amazonin bestselleri. En ole vielä ehtinyt tilata enkä lukea. Edellinen oli hyvä. He kumpikin ovat, tai heidät on valittu tämän Galaktisen federaation tuomaan niin kuin sitä tietoutta nyt ihmiskunnalle. Kun puhutaan, käytetään sanaa disclosure, eli paljastetaan näiden tähtisivilisaatioiden puuhat täällä maapallolla,
niin he ovat sitä juuri tekemässä, muun muassa he. Ja mä tykkään seurata heitä, koska kumpikaan ei kanavoi, vaan heille kummallekin on asennettu aivoihin implantti, jonka kautta he ovat yhteydessä. Se on tämmöinen salattu yhteys, jota ei voi hakkeroida. Ja he ovat itse asiassa kummatkin tietämättään olleet yhteydessä saman aluksen miehistöön eri henkilöihin siellä. Elian Dananilla se on Pleiadilainen, Thorhan. Megan Rosella se on Valnek, mutta mä en tiedä, onko hän Pleiadilainen vai mä en muista. Saattaa olla Siriuslainenkin, ihan kuinka vaan. He juuri sanovat, että on paljon tämmöistä psykologista operaatiota ilmassa ja disinformaatiota, missä yritetään vesittää tätä oikeaa informaatiota. Ja he sanoo, että tämmöiset ihmiset, jotka kanavoi tai väittää kanavoimansa galaktista federaatiota, niin yleensä se on psykologinen operaatio, jossa on tekoäly taustalla ja se on disinformaatiota. Mutta he sanoo, että jos sä itse olet tähteläinen, niin silloin sun oppas on tähteläisiä, että on ok tuoda tietoa omilta oppailta, omalta korkeammalta itseltä, mutta ei kannata suinpäin vaan lähteä, että minäpä haluan kanavoida pleiadilaisia tai andromedalaisia tai mitä hyvänsä, koska silloin sinne tuolla on tukuttaan petoja kärkkymässä, jotka haluaa ujuttaa sitä omaa agendaansa sinne sekaan. Ja niin se näyttää, että he helposti saa sitä sinne sekaan. Mä oon joutunut pettymään moneen tämmöiseen kanavaan, mitä mä oon seurannut. Ja suurin oppiläksy mulla tässä matkalla onkin ollut se, että oppii luottaa siihen omaan intuitioon. Et siinä vaiheessa, kun sä sanoit, että tässä on nyt jotain on pielessä, että tämä nyt enää resonoi. Pitää luottaa siihen, eikä yrittää selittää omalle intuitiolle, että se on väärässä. Näin kävi esimerkiksi tämän Intian Samin kohdalla 2-3 viimeisintä videota, niin ei enää resonoi. Mutta kukin ottaa nämä asiat suolarakeen kanssa. Ei munkaan juttuja kannata ottaa ihan 100-prosenttisena totuutena. Silloin kun halutaan ujuttaa se eksitys, harhautus, niin se tuodaan niin, että siellä on se 90-95% totta, ja sitten siinä 5-10% on se harhautus, eksytys, disinformaatio. Mutta ehkä tämmöinen, mistä pystyy erottamaan, että mistä lähteestä se tulee, niin jos se informaatio on kohottavaa, jos se saa sut niin kuin hyvään energiaan, että vau, vitsi, tämä on hieno juttu, niin, ja se lisää sun ymmärrystä, se kohottaa sun energioita, silloin se tulee oikeasta lähteestä. Mutta jos se on vaan tämmöistä doom and gloom, että te olette ihmiskunta täysin kusessa, eikä ole mitään ulospääsyä. Kukaan ei teitä tule auttamaan. Te olette itse saattaneet itseä tähän liemeen ja rypekäänyt siinä sitten. Niin silloinhan se saa ihmiset, siis kaikki mikä saa ihmiset niin kuin turhautumaan, epätoivoon, raivonvaltaan, vihaan. Kaikki tämmöinen pelkopohjainen informaatio, silloin se ei ole oikeasta lähteestä. Vaikka tuntuisi, että siinä on paljon asiaa, joka resonoi, mutta
mutta sitten sen, jos olet katsonut tämmöisen videon ja mietit jälkeenpäin, että mikä fiilis sulle tästä jäi? Onko sä nyt iloisempi tämän jälkeen ja luottavaisempi tulevaisuuden suhteen vai epätoivoisempi? Se on se mittari. Ja sitten toinen, mitä tuossa eilen Susannan kanssa itse asiassa juteltiin puhelimessa, hän käytti tämmöistä termiä, että tämä pimeän puoli rekrytoi. Valon puoli ei koskaan rekrytoi. Eli valon puoli toimii niin, että säteilee sitä omaa valoaan, informaatiotaan, omaa värähtelyään, ja se vetää puolensa ihmisiä, joille se asia resonoi. Kun taas pimeän puoli, se rekrytoi siihen omaan seurakuntaansa porukkaa. Valon puoli ei koskaan rekrytoi, pimeän puoli rekrytoi. Ja se tapahtuu monesti imartelemalla. Esimerkiksi jossain Facebook-ryhmässä, missä on paljon valopäitä, niin sieltä saattaa tulla sitten joltain ryhmäläiseltä tämmöinen yksityisviesti, että kuule, että mä oon seurannut sua, että sä oot niinku pidemmällä kuin muut. Että tulisiko se tähän mun putsiryhmään esimerkiksi. Et me tehdään tässä semmosia hienoja juttuja, ja mä näkisin, että sä pystyisit ja kuuluisit hyvin tähän ryhmään. Sehän on rekrytointia. Tämä on vain yksi esimerkki. Mutta näin. Pimeän puoli aina pyrkii saamaan, rekrytoimaan ihmisiä imartelemalla, ruokkimalla sitä egoa. Se on yksi mittari, millä voi vähän puntaroida, että mistä tässä on kyse. Mutta tämä on mullakin, tämä on ihan elinikäinen oppiläksy. Mäkin on, jos selaat taaksepäin, niin löytyy semmoinen video, missä kai mä kerroin, siterasin erästä kanavaa, jossa kerrottiin, että minkä takia nämä tähtiystävät ei ole tehneet väliintuloa tai ottaneet yhteyttä ihmiskuntaan näkyvästi tai mitä se olikaan. Jo jälkeenpäin mä tajusin, että tämähän on ihan pelkästään niin kuin syyllistämistä ja pelkopohjasta informaatiota. Ja itse asiassa mä oon lakannut seuraamasta sitä kanavaa. En ton takia, vaan toista kautta. Se oli semmoinen, että se alku se informaatio oli niin imevää, että mä, siis oli englanninkielellä, mä suomensin sen ja kirjoitin ylös kaikkia juttuja ja tuskin maltoin odottaa seuraavaa videota. Sitten siinä tapahtui joku semmoinen käänne, että mulla tuli, että se ei vaan enää resonoi. Yritin monta videota katsoa sen jälkeen ja ei. Tässä on nyt käärme on päässyt paratiisiin, että tämä ei vaan enää resonoi. Ja siihen pitää luottaa. Ja tämä on just semmoinen kanava, joka väittää, että tämä galaktinen federaatio on juuri kaiken pahan alku ja juuri. Että he on syyllisiä siihen kaikkeen negatiiviseen, mitä tämä maapallo tapahtuu tällä hetkellä. Ja tämä on just se psykologinen operaatio, millä isketään kiilaa. Mutta joo, nyt mä en tiedä, mistä kaikesta mä oon puhunut tällä videolla. Voi olla, että mulla on jäänyt monta asiaa mainitsematta. Ja ne on sillä videolla, jota koskaan ei tullut, kun ei ollut äänitys päällä. Mutta mä oon ainakin todella luottavaisin mielin. Tämä tosissaan nyt oli tapahtunut tämä Galaktisen federaation kokous Jupiterissa, jossa nimenomaan se oli tämmöinen vähän niin kuin, nyt kun sota on ohi, niin miten tästä eteenpäin. Vähän samalla tavalla kuin toisen maailmansodan jälkeen maailman johtajat kokoutui yhteen, onko se nyt sitten Jaltalla,
ja sopivat, että miten tästä eteenpäin, nyt kun tämä sota on ohi, niin käytännössä tämä galaktinen sota nyt tässä meidän tähtijärjestelmässä on ohi. Tietysti on vielä putsauksia meneillään täällä maapallolla, niin pitää tehdä silleen, ei voida niin kuin vaan pamauttaa tätä taivaan tuuliin, tai kun pitää välttää siviiliuhreja. Nämä pitää tehdä hienovaraisesti. Mutta esimerkiksi tämmöiset maanjäristykset paikoissa, jossa yleensä ei ole maanjäristyksiä, ja niin, että ne järjestys on 10 kilometrin syvyydessä, niin ne on takuu varmasti just näitä dumbien, eli maanalaisten tukikohtien räjäytyksiä. Eli siihen mennessä sieltä on silloin jo käyty hakemassa talteen, käyty pelastamassa ihmiset ja hybridit. Eli tämmöisten risteytyskokeiden jälkeläiset. Ja sen jälkeen se varmistetaan, että sinne tukikohtaan ei enää palaa ketään. Ja tämä alkaa olla loppusuoralla. Niin, ja nyt nämä, mainitsin varmaan viime videolla näistä Man of God-dokumenteista, joita Charlie Ward on saanut. Ne tulee semmoiselta porukalta, jotka ajaa Amerikkaan, että palataan siihen alkuperäiseen itsenäisyysjulistuksen henkeen ja niin, että valta on kansalla eikä millään ylikansallisilla organisaatioilla. Ja siellä on, onko siitä 5 dokumenttia tullut, ne löytyy myös Simon Parksin blogista, ne on ladattavissa PDF-nä sieltä kaikki. Siellä on nyt tällä hetkellä ohjeita amerikkalaisille, kuinka he pystyvät vaikuttamaan esimerkiksi lakeihin, jotka on tuhoisia. Kuinka ne pystytään estämään, kuinka ylipäätään pystytään lainsäätämisjärjestykseen vaikuttamaan tavallisen kansalaisen taholta. Ja kuinka ylipäätään lakien säätäminen toimii ja kuinka nämä valtarakenteet toimii ja päätöksenteko toimii, ja kuinka niitä on manipuloitu vuosisatoja. Eli annetaan ihmisille työkalut, joilla he voi vaikuttaa asioihin. No, tämä koskee pääasiassa Amerikkaa, mutta mä näkisin, että kun se liike, tai se lumipallo, lumivyöryefekti lähtee sieltä, niin se kyllä sitten leviää ympäri maapallon. Mutta sieltä se asia lähtee. USA on tarpeeksi iso maa pistämään kampoihin näille mustahatuille. Ja itse asiassa näitä, niin, se, miksi on Man of God-dokumentteja, on se, että Charlie Ward poisti niistä alkuperäisen kirjoittajan nimen, koska hän ei halunnut, että sitä julkistetaan. Siis tämä kirjoittaja ei halunnut. Niissä on alun perin tietyn henkilön allekirjoitus, mutta Charlie Ward sai ohjeeksi poistaa sen allekirjoituksen, ja hän keksi itse tilalle tämmöisen allekirjoituksen kuin Man of God. Eli näin. Mutta paljon hyviä asioita tapahtuu ja voit olla sata varma, että tämän syksyn aikana ne tapahtuu niin, ettei kellekään jää epäselvää. Mutta siinä olen itsekin ollut pettynyt, että tämä näkyvä toiminta on viivästynyt ja viivästynyt ja viivästynyt. Että se on ollut vaan tähän asti kulissien takaista toimintaa. Siitä olen pahoillani, jos olen jonkun mielestä antanut väärää toivoa. Mutta olen itse todella luottavainen tulevaisuuden suhteen. Todella luottavainen ja todella malttamaton.
mutta ei muuta kuin hyvää syksyn jatkoa ja ollaan taas yhteydessä. Moi moi.